No siis koko ajan meitä niin kuin enemmän kutsuu se, että me päästään tekemään töitä niin kuin rakkauden ja parisuhteiden ja seksinkin ympärillä. Siis mähän opiskelen nyt siis seksuaaliterapeutiksi. Mä oon silloin, onko sit jo 9 vuotta aikaa, kun opiskelin seksuaalineuvojaksi ja sitten tietysti nykyinen Fitfarmin työ vei niin mennessään, että nyt on ollut sillä aikaa ja kyllä se on semmoinen asia, mikä tosiaan meitä molempia kiinnostaa. Ja kirja, kerro vähän meidän kirjasta. Mitä kirja on tulossa? Onko se tantraseksiin liittyen vai mihin tulee? Ei, rakkauteen. Rakkauteen ja parisuhteeseen ja onnellisuuteen. Mä luulen, että se ajatus lähti vähän niin kuin siitä, että silloin kun löytää oikeasti semmoisen rakkauden, missä on hyvä olla ja siitä haluaa pitää hyvää huolta, niin huomaa, että siinä on semmoisia asioita, jotka niin kuin, niitä on hyvä opetella ja harjoitella, jotta se parisuhde voi hyvin ja se kestää. Mm. Ja sitten tavallaan musta tuntuu, että ne on semmoisia asioita, että jos itse huomaa aikuisella, että ne on itselle uusia asioita, niin kenties ne on jollekin muullekin uusia asioita. Mm. Näitä ajatuksia me kootaan sitten loistavan Elina Tanskasen kanssa kirjojen kansiin. Mä yllätyin vähän siitä, kun oli tää Naistenlehden kansi. Oliko se Annassa vai missä oli, että sä puhuit avoimesti tantraseksistä ja seksistä. Niin tuliko Juhalle kuinka yllätyksää, että nyt on avointa puhetta? Tää on taas tämmönen ansoituskysymys. Seksi ja seksuaalisuuteen liittyvistä asioista on aika turhaan tehty tabu Suomessa. Ja mun mielestä mä en itse niinku koe, että jos me puhutaan meidän niin kuin parisuhteesta, niin kukaan voisi kuvitella, että siihen liittyy seksi. Seksi liittyy kaikkiin parisuhteisiin. Et en mä silleen osaa nähdä sitä, että se olisi ollut mikään niin kuin semmoinen valtava yllätys kenellekään, että herra jestas, ne oli varmaan makuuhuoneessakin jotain actionia. Totta kai on, kaikilla on. Mutta mun mielestä niin kuin taas tämä tantrisuus, niin ehkä siinä on taas semmoisia asioita, jotka voidaan tulkita väärin. Ja se on sitten taas, niin kuin, se on pois mun käsistä, että miten ihmiset tulkitsee sitä. Että